tapahtui viime kerralla. Darklight-Thon kidnappasi Darklight-Tomin ja hänen täytyy vetää kellotorni. The end. Ja nyt? Älkäämme päästäks. Toi ei ollut niin paha kuin mä muistinkaan. Missä mä olikaan? Ton! Mitä? Ne kukisti kellotornisi. Mitä nytten? Ei saa haittaa. Minä sain edelleen Eckhardin. Ai niin joo, Eckhard. Siitä pitikin. Pop! Mitä? Eckhard? Pop! Kiitti Tom, kun säilysit sen hetken. Joo, Eckhard tuttelee ainoastaan mua. Mä vihaan sua joskus. Mut joo, tänä vuonna on tapahtunut aika paljon. Kuten mun kanava sai alun, mä opin editoimaan, mä sain hiukset. Ja sen mä sain... Hetki. Ja sit tietenkin mä sain Wii U'n ja... Tänä vuonna tuli paljon hyviä pelejä. Tänä vuonna tapahtui kaikkea... Aika... Tänä vuonna on tapahtunut... Tänä vuonna on kuule... Puhutaan vaikka mun kanavan alusta. Mikä oli ensimmäinen video, mikä mä latasin? Mennään tänne. Se oli tietenkin... Super Meat Boy. Tosta yhdestä kentässä se vähän skippastu. Se oikeesti. Mun toka video, joka on piilotettu syystä. Ja kolmas video 9 kuukautta sitten. Deus Ex Human Revolution osa 1. Mun Let's Play failaa. Mun intro oli niin... huono. Mitä mun voi sanoa? Tänä aikaa mä halusin vielä vetää Don't Starve jostain syystä. Niistä otettu erittäin tarinaa. Me joudun sinne jumiin. Tomi Hiuskarova. Mä käytin mun nimekin noissa joskus. Siitä vähemmän. Mitä mun muuten? Niin, Dark on failaa-sarja, senkin mä aloitin joskus. Mä en jatkanut sitä myöskään. Mä tehkään joskus vielä uuden. Sori, mä tos katsotaan tää historia. Don't Starve finaali altteeksi. Sekin tuli meidän inside joke vielä, että toi kamera mihin orgasmeili tää ääni. On tässä edikuksi outo, jotta tapahtui ihan vahingossa. Ai niin, Sonic Adventure DX. Assu fakta, meillä on melkein koko peli niinku nauhoitettuna tähän asti, mä en jaksanut editoida. Huutakaa mulle, vaikka olisi ollut editoida. Mennäänkö asiasta toiseen? Kommentti! Mä nyt en osaa katsoa. Kommentti! Kommentoikaa! Tuolla noin! Sanokaa vitut Google Plusalla ja jättäkää kommentti. Mä en sanonut kommenttia niinku... Yli kuukauteen! Siis yli kuukauteen! Voitteko tehdä asialle jotain? Mitä tahansa. Mä uskon, mä teen logi pitkästä aikaa. Okei, puhutaan Darklight-Thon failaa 90-luvulla juoksemisessa. That was a bitch! Editoinnissa meni... melkein se kuukausi oikeastaan, vähän ylikin. Vaan koska videopään halusi crashaa. Se mun on pakko ottaa sille exporttaa sen väliin ja se mun pitää niinku... ladata se uudestaan. Ja editoida sen perään jatkoksi. Ja sitten crashas. Ja sen takia mun videopään ei varmaan tykkää musta enää, sen takia se alkaa crashailla. Hei Darklight-Thon vastaa kommentteihin. Se on sama video tällä hetkellä. Ai Darkin kesä loppu. Miksi mä teen nyt? Mä en muistanut tehdä joulun loppuun. Siis... joululoman alkuun. Mä osaan taas puhua. Ei katonpa se vauhti taas. Ai niin, ensimmäinen 2000 näytti kertaa. Ai niin joo. Darklight-Thon ja... siis toi DDT ja STP keskustelee. Sekä se, mistä mä aina huudan tunteellisesti, että hei, me voitais tehdä tätä lisää. Mut se aina käy vaan tolleen. Mitä muut täällä oli? Psychonauts, milloin me se aloitettiin? Missä on osa... Kyllä mä katon mun kameran taakse. Osa 1 oli 7 kuukautta sitten, eli noin 2 kuukauden Deus Ex. Teettekö sitä mukaan yhtä aikaa?
Joo, mä tehtiin Psychonauts yhtäkkiä Deus Exin kanssa. Mä en edes muistanut. Tietenkin mummit piilosi mun isoin video. Toi on niinku aika valtava murto-osa mun kanavan näette kerroista edelleen. Ja muut mulla on täällä. Deus Ex finaali. Me edes jaksettelemme tuossa vaiheessa, kuka tätä edes kysyy, oli loistava jakso, niin tietenkin se. Dragon Thunder Arcade oli myös tietenkin. No meillä on ollut missä arcade-peleissä pitkä aikaa, joten me ei voida tehdä sitä. Organ Trail! Sitä mä tuun jatkamaan sit taas. Sitä mä tuun sit taas jatkamaan jossain vaiheessa. Ja sitten onkin tietenkin on Drake ja Thunder Shore. Jos mä editoin lisää, niin mä teen... Toi perhana mulle sitten kuva. Se mä aloitin nää peruslogit tietenkin, mutta niitä tuli ihan liikaa. Se mä aloitin niitä viikossa, niinku kompressoin ne yhdeksi. Mä tykkään tehdä mieluummin nää harvemmin, koska niitä tuli ihan liikaa. Toi vähän pelivideo, tuli semmonen aika. Ai niin joo, Terraria 1.2 on mulla vähän. Mulla on plus 7 tuntia Terraria tällä hetkellä mun koneella. Kaikki on tullut leikkaamaan varmaan yhdeksi videoksi. Ei se oo ultrasode tai mitä, se on niinku... Varmaan semmoinen niinku näytä, mitä näin tapahtui. Sitten me päästiin Slenderiin, koska sekin pitää joskus. Aluksi oli Thunder, sitten oli Sedi. Ja sitten oli jo... Okei, tässä pitikin. Sitten oli Xehanort. Ja sitten on vielä Jova, joka ehkä joudutaan uudelleen kuvaamaan, koska minä tein virheen. Niin, mulla on ihan bonusjakso siitä editoitaan. Mut nyt se paras Let's Play mun mielestä, mikä tehtiin täällä on helposti grumppa. Mikään ei päihitä grumppa. Sitten tuli mun sellaisen Kinsa Joker, joka oli grumppa. Mä eikä sano sen. Twitterin teko. Mulla on Twitter-ihmiset. Mä tein videon, jos mä kerron sen. Niin. Tuo alhaalla taitaa linkkikin sinne varmaan. Jos te haluatte kurkastaa, niin menkää sinne. Mitä muut meillä oli? Kultapassu ja Leo Leijona, sateenkaarivarkaat. Yes! Yes! Mä hajoan siinä. Tanssita Leo Leijona nuolina päivinä. Ei koskaan uudestaan. Meillä on toi videopeliturnaus, jonka Xehanort on tehnyt se kanavalle. Sekin varmaan tuo ehkä alhaalla. Toista ei näeksä. Minkää mun... Painakaa mun nimeä tuo alhaalla. Minkää mun kanava tonne jopa kupa sivuun. Ja sit jääklikatkaa Xehanort. Onks Xehanort Productions? No ei se vaikka Xehanort. Mitä muut meillä on vielä? Saints Row! Sedi! Saints Row! That's fun as fuck. Fun as fuck. Mutta joo, meidän pitää nauttaa siitä vähän lisää. Sitten tietenkin, tällä hetkellä, tää ei ole laittu YouTube vielä, mutta me saatiin Psychonauts loppuun. Ja peli crashas 2 kertaa tossa viikonautuksen aikana. No te näette sitten, kun mä varmaan kerron sitten. Ja tietenkin meillä oli huonoin video, mitä tein tänä vuonna. Jaadaman. Mun ei tarvii mitään muuta sanoa. Kattokaa se. I take great pride. So stupid. Mutta kuitenkin se on ollut tää vuosi. Mä saan tehty 10 minsaa. Okei, teillä ehkä joku 5. Vaikka mä en sopuu. Tai katso kameraa. Mut joo, se on ollut tää vuosi siis. Mä tehtiin aika paljon. Mun pitää vielä tehdä toi top 10 peliäkin. Mä en tiedä saako tehty sen tämän vuoden puolelle. Suomen kieltä. Tämän vuoden puolelle. Joten katsotaan mitä tapahtuu. Mulla on lista ainakin valmiin, mutta top 10 pelilista tekeminen on aina semmoista, että pitää tehdä 10 mini-arvostelua, joka on ärsyttävää, ja puolet näistä peleistä mä en voi nauhoittaa, koska ne on konsoleilla. Mä oon PC-pelaaja silti. Älkää hirttäkö mua. Kiltti. Lopuksi mulla ei oikein paljon mitä mut sanotaan, kun tää oli hyvä vuosi. Katsotaan mitä seuraava tulee tuomaan. Dragon haihtuu. Voiko te saada... Voinko mä haihtua niinku Dragon tekee mulle? Kokeillaan.